Ootsä valmis menee? No en tietenkään, mutta mennään vaan. Mun mielestä se on paras tilanne just. Niinpä. Tää herättää aina tämmönen. Ai! No niin, se piaavo. Ore. Se herättää aina kautta, niin tulee muuta mietittävää. Moro. Terve, terve. Mikä sun nimi on? Mun nimi on Aapo. Moi Aapo. Mistä sä oot kotoisin? Mä oon tulossa Oulusta. Yes! Oulu! Erkko, heti jatkoon! Mä haluan innolla nähdä, mitä sä oot meille esittämässä, joten ole hyvä. Kiitos. Minusta jotenkin tuntuu, että tämä ei ole kuitenkaan ihan peruskitaristi. Joo. Oishan se pitänyt arvata, että Oulusta tullaan soittamaan ilmakitaraa. Tuo on siisti nähdä, kun jos jotain tehdään, niin tehdään sit niinku täydellä asenteella. Kaikille, jotka ei välttämättä tiennyt, niin Ouluhan siis on oikeasti, mikä vitsi, Oulu oikeasti siis maailman ilmakitarasoiton pääkaupunki. Sillä järjestetään joka vuosi siis MM-kisat tästä äskeisestä asiasta. Ja ihmisiä ympäri maailmaa tulee kisaamaan sinne. Ja sä kyllä teit Oulun ja tämän itse lajin niin kyllä todella ylpeäksi. Kiitos, kiitos. Täysin pitelemätön esitys. Ja siinä oli juuri sellainen, niin kun hyvässä esityksessä on joskus tietty hulluus läsnä, mutta siis hyvässä mielessä. Super. Se on hullu tyyppi. Siis ilmakitarakilpailu, kyllä, what? Kyllä. Okei. Okay. Mitä sä aiot tehdä niinku jatkossa, jos sä pääsisit jatkoon, niin tuleeko sit niinku ilmarummut vai? Hei Krista, voitko vielä näyttää, kuinka niitä soitettiin? Okei, okay, no. Jos tästä lähtee eteenpäin, niin mä aion rokata niin paljon, että kukaan teistä ei pysty istumaan näitä penkeillä. Se on paljon luvattu ilmakitaristilta. Jatkoon. Mä tykkään susta tosi paljon. Mun mielestä sä oot tosi hurmaava ja hauska tyyppi. Mut mä en voi päästä sut jatkoon, koska mä en oikein ymmärtänyt tätä. Tämä poika päättyy!
kysymyksenä. Mitä just tapahtui, Mikko? Kerro mitä... Ei, mutta oikeastaan meinasin just kysyä sinut samaa, Aapo. Mitä tuolla just äsken tapahtui? Siis tämmönen energia, miten sitä voi sivuttaa. Mitä tapahtui? Mitä tapahtui? Mulla oli ihan tajuttoman hauskaa. Jorma Otinen painoi mulle kultaista nappia.